Tervehdys. Ollaan täällä Hatanpään arboreettumilla ihastelemassa ihanaa syksyä. Täällä on tämmönen lempeä raikas syyspäivä ja upeita värejä. Lähdetään vähän kurkistelemaan, mitä täällä näkyy. Täällä on vanhanolosia, varmaankin lehmuksia. Tää on vähän erinäköistä kuin mihin on tottunut. Tää on varmaan jostain 1800-luvulta suurin osa näistä puista. Ja täällä on myös tavanomaisia lehtipuita, mutta sitten on näitä, no nämä on varmaan lehmuksia, te varmaan tunnette paremmin. Lähdetään katsoa, mitä täältä löytyy. Tämä ei ole nyt lehmus. Tämä on erikoisen näköinen. Katsotaan, mitä täältä maasta löytyy. Tämän täytyy olla vaahtera. Korkea runko ja keskeltä halki. Hetken pitää pohtia, että mikä se oikein on. Erikoinen tapaus. Katsotaan, mitä muuta löytyy. No mikäs tää nyt sitten on? Tää onkin jo aika vanha, täytyy olla. Mutta tää on nyt mullekin arvotus, että mikähän puu. Tää ei oo kyllä lehmus. Tässä on aika suora runko. Lehdet vähän niin kuin olisi lehmuksen, mutta ne on niin kuin suipommat. Katsotaas. Täällä on tullut postia. Tän näköiset lehdet. Tää ei ole lehmus, tää on vähän kapeampi. Mikähän tää on? Mun puutietämys ei ehkä riitä kyllä tähän. Tulee mieleen saarni, mut en yhtään tiedä, onko se saarni. Mut komee, tosi hieno. Sitten näyttäisi olevan tämmöinen koivukuja tonne järvelle päin. Nämä on aika pikkuriikkisiä koivuja, tai ei mitään pikkuriikkisiä ole, mutta tuommoisia verrattuna noihin äskeisiin. Ja onkohan nämä nyt sitten... Tässä on tämän näköinen lehti. Mitäs niitä koivuja olikaan? Mun mielestä tää ei näytä ihan tyypilliseltä rauduskoivulta, eikä kyllä hieskoivultakaan, mutta koivuja on kai aika paljon. Mä en tiedä, mikä tää kyseinen on, mutta koivu se on, sen mä tiedän. Nää täytyy olla jotain ehkä vähän, joko nää on jotain pientä lajiketta tai sit nää on vähän uudempia. Ei olekaan niin vanhoja ehkä. En tiedä, tarvitsisi olla puutarhuri mukana kertomassa, että miltä ajalta. Jatketaan matkaa. Tää on ihan niin kuin veistos. Kauniita pyöreitä muotoja ja sitten tommoset kapenevat, vahvat rungot.
Oho. Täällähän olikin yllätys. Täällä on taas tämmönen tyhjä onkalo. Melkein mahtuisi sisälle. Siinä se vaan mennä porskuttaa, vaikka on tommonen iso halkio. Ihan täältä alhaalta asti. Se on ontto. Tonne asti melkein, minne se haarautuu. No toki täällä on paksut rungot. Ihmeellisen muotoisia. Kauniita puita täällä. On erikoista. Vau. Tää on niinku valtava runko, joka haarautuu. Varmaan ehkä ainakin 4-5 tommoseen ison tai tommosen erilliseen haaraan. Ja mikäs puu tää nyt sitten on? Kuusi. Ootteko nähnyt tällaista kuusta ennen? Tämmönen paksu runko. Täällä on pihkaa ja yksi oksa on siitä poikki. Uskomattomat haarat. Tonne olisi aika jännä kiivetä tonne ylös. Siellä varmaan mahtuisi oikein istuskelemaankin. Tosi erikoinen. Täällä näkyy oksia. Kyllä se on kuusi. Ihmeellinen. Muistan lukeneeni, että jotkut kuuset täällä kartanon takana oli 1700-luvulta ja haarautuvia sellaisia, niin olisikohan nämä nyt sitten todella ne 1700-luvulta olevat kuuset. Aika vanhoja. Paljon siitä tulee? 300 vuotta vai 200? 300. Aikamoinen elämys. Jatketaan. Täällä on hänen kaverinsa. Tämäkin on varmastikin ollut semmoinen haarautunut kuusi, mutta vähän pienempi sellainen. Täältä on katkaistu ainakin yksi massiivinen haara. Sinne se kohoaa. Siellä on tuuhea ja hyvinvoiva kuitenkin tuo toinen puoli. Sitten tämmönen kaveri, kurkatkaapas lähempää, että miltä näyttää, tunnistatteko? Mulle tulee mieleen semmonen kuin Tuija, mutta en ole varma. Olen nähnyt vaan pienempiä semmosia, mutta lehti tuntuu tutulta. Tää on tämmönen, onko tää nyt sitten lehti vai havupuu? Kyllä tää vähän niinku havupuulta vaikuttaisi. Mutta aika pehmoset on nämä lehdet. Sekin on valtavan kokoinen. Kaikkea jännittävää löytyy. Ja tuolla takana näkyy nyt sitten se Hatanpään kartano. Ja vähän tuonnempana vielä ruusutarha. Kyllä me sielläkin vielä käydään.
asiassa nyt näyttää siltä, niin kuin mulla osuisi silmään vähän erikoisen näköinen tommonen havupuu. Ja nyt en ole ihan varma, onko se se, mutta luin tuolta opastekyltistä, että täällä pitäisi olla semmoinen kuin Siperian pihta. Käydäänpä katsomassa, että voisiko se olla se. Tämän näköinen. Vilkaskaapa tonne. Onko tutun näköinen puu? Se on kuusi selvästikin, mutta ei ole tyypillinen meidän suomalainen kuusi, vaan siinä menee oksat tollain vähän ylöspäin. Ensin ne lähtee alaspäin ja sitten noi latvat menee vähän pikkusen tonne ylöspäin. Ja se on oikein tonne terhakas ja tuuhea, tosi hyvinvoivat on noi oksien kärjet. Mun mielestä tää voisi nyt olla se Siperian pihta, koska en mä keksi mikä muukaan se täältä olisi. Käydään katsoa vielä lähempää. Todella tuuheat on nämä oksien kärjet. Aika mieto tuoksu. Semmoinen, ei ole tyypillinen kuusi, mutta kuitenkin pihkainen. Täällä hämöttää ruusutarha. Mieto. Ihana. Kaunis vaaleanpunainen ruusu. Täytyy käydä nuuhkimassa vielä. Vielä vähän lisää. Vielä ne kukkii, vaikka ollaan jo syyskuun lopulla. Tää on tosi ruusuinen. Ihana väri. Nää on kyllä todella kauniita. Kauniita ja kaikissa on eri tuoksu. Sekin on mieto, mutta ruusuinen. Ihan erilainen kuin äsken. Todella kesäinen. Ihana ruusun tuoksu. Tähän lienee hyvä lopettaa. Moikka!